Noniin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videopariin. Mun pitää tehdä uusiksi kaksi projektia. Mitä ne on? No, yksi on lauluvideot ja toi kiertue. Mun pitää taas tehdä uusiksi nämä kiertuelista, mitä mä haluan toteuttaa. Mutta tänä vuonna toteutuu kyllä pari kiertuetta. Ja joo. Mä kyllä poistin jo kiertuen jaksot, kesäkiertuen, mutta täytyy tehdä uudesta kaksi jaksoa vaikka, tai no, niin. Joo, näin on. Mä joutun tekemään uudestaan nämä 101 jaksoa, yksi vuotta. Mutta joo, näillä mennään. Näillä mennään tosiaan. Ja joo. Joo, joutuisin tekemään uudestaan nämä lauluprojektit. Mut eiköhän se vielä jonain päivänä onnistuu. Pai! Joo. Toivottavasti mun ei enää tarvitse tehnosasetus, palautus, juttuja. Näin on. Joo. Nyt alkaa sitten uudestaan nämä jutut. Joo. Rock. Voi. Miksi tein tehnosasetukset? No joo. Ei voi mitään. Mut joo. Mut joo, se on mo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Ette missä mitä videoita, kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.